Morjes. Ajattelin tässä jautessani ruveta vähän tämmöistä V-logi-tyyppistä tallipuuhastelupätkää teille rakentelemaan. Ehkä niin pitkiä pätkiä kuin tuossa miten on totuttu. Ja eikä ehkä niin paljon keskitytä siihen, että mitä on tai miten jotakin korjataan tai muuta. Mutta ihan tämmöistä niin kuin puuhasteluhommaa olisi tarkoitus nyt tässä. Ja toivottavasti maistuu ehkä niinku ideoita tai muutakin, niin vastaan totta kai otetaan. Ja jos tykkäilet, niin muistat sitten katsoa aina ja muitakin pätkiä, mitä meillä on kuvattu. Tosiaan, että mitä sitä tänään keksitään, niin viime kerrallahan kävi semmonen homma, että se remmi pasahti poikki. Mulla oli tuolla paikallaan tämmönen Ultimaxi. Paras hihna, ainakin johonkin aikaan, mitä sillä oli puhetta, ja pari vuotta sittenhän ne kehu kovasti tuota remeliä, mutta nyt siitä tuli tämmönen vähän tämmönen pidempi malli, ja tuosta jos mä kattaan vielä pöydälle ja katsotaan, niin tämä on nasahti niin kuin ihan laakista poikki tuossa. Näettekin nyt sen video, mitenkä se tapahtui. Eli täydestä kaasusta käytännössä. Pikkusen semmonen raskas lumi, väjätyslumi oli tuossa päällä. Ja kaasu ihan pohjassa ollut jo useamman sekunnin, että nyt sitä lähdettiin perkele rinnettä nousemaan. Ja laakista poikki. Niin sen pituinen oli se hihnan tarina sitten. Ja tämän seurauksenahan sitten tietysti tuo muovi hajousi tuosta kytkimen alta. En tiedä, saanko näkymään miten hyvin, mutta tuolta näette, niin se aika hyvin losahti niin kuin kunnolla halaita. Ja tuossa kun on niin jo kerran paikkaillut tuota pohjia, mutta semmonen siitä nyt sitten tuli. Ja sitten täältä allalta päin katsottuna, niin mikäpä meillä sen pelasti, korilla teippi. Ja se pistettiin muuten uudenvaroisesti tuohon kiinni oikein lämmityksen kanssa. Ja nyt sitten pitäisi varmaan tuusata muovi tuosta irti. Ja ruveta ihan pöydällä sitten korjaamaan se kondikse. En nimittäin ajatellut tuosta kytkintäpiä sitten pois, vaikka helposti se sekin lähtisi ja kolovata sitten yllältä päin. Mutta enköhän minä tuon aika helposti tuosta piästele pois. Tuosta panakkastin kelekkaa vähän ergonomisempaan työasentoon. Ja sitten kun ruvetaan kahtelemaan, että miten tämä muovi päästellään pois, niin tuossa näkyy ensimmäinen ruuvi oleva, mikä lähtökin sitä kivasti irtoamaan. Tuossa. Tuolla oli yksi, mutta se korvake on nyt särkynyt. Sieltä löytyy pulttirivi. Sitten mennään tänne sisäpuolelle. Sieltä on kahdella tuosta kiinni näkyy magneettipiiskalle tulevan käyttöä, kun noita ruvetaan piästämään pois. Täälläpä ei sitten ookka. Ja siitä kai se pitäisi tippua tuohon varpaille lattialle tuo muu. Ei muuta kuin TX25 kiinni ja töihin. Tuolta on perkele pultti vääntynyt pikkusen, niin tuo mutteri rupesi pyörimään sitten tyhjää tuossa, vaikka sen pitäisi nimenomaan pysyä paikallaan. No se ei ihan älyttömän tiukassa sille loppuunsa ollut. Tuosta nähdään hyvin, että se tänne se rapsautti se aika vauhikkaasti hihnan ampuu ja sehän halakas saatana kuin Kiinan muovi yleensäkin. Tältä se sitten tältä toiselta puolella näytti, kun vähän sitä reissussa parsittiin nippuun. Vähän
pienimpiä liimoja puhistelin poikkeen tuosta, mitä korillateipistä oli tarttunut. Oli muuten hyvää tullut kertakaikkisesti. Korillateippi on kyllä ihan kuningashomma tai umpisen hommi varsinkin, miksei muunkin kelekkailu. Ja vieläpä pitää laittaa jo kolovia lämpiämään tuosta, ne ruvetaan sulattelemaan vähän kassaan tuota. Ja tuota, tässä tosiaan näkyy tämä minun vanha paikkaus. Tuommoinen, niin en olisi kyllä itse arvannut, että se niinku oikeasti pysyy siinä tuommoisenkin tapaturman jälkeen, mutta niin se vaan siinä on. Ja tuota, tuossa näkyy noita, tää on sulateltu. Ajattelin silleen tehdä, että lähden täältä niinku yläpäästä laittamaan kiinni tää kunnolla ja sitten sulattelen, lämmittelen tätä aluetta ja painelen sen sitten hyväksi. Sitten vasta juotan sen kiinni. Katsotaan, mitä tästäkin hommasta tullaan, mutta eipähän tarvinnut uutta ostaa. Ainakaan vielä. Siitäpä on vähän jo aloiteltu tätä hommaa. Tuossa on turaattu ja tuonne on turaattu. Tuo loppuvastus on vielä näkemättä, mutta näkyyhän myös sekin se on taisteltava tässä ajan kanssa. Tähän nyt toki tullaan semmoiseen paikkaan tänne pohjaan, mihin tullaan iskua ja kantoa ja kiveä ja vaikka ja mitään, niin pitää vähän kehitellä tuohon sitten sitä vahvistusmekanismia, että minkälaista tavaraa tänne laittaa. Millinen rosteriverkkohan olisi hyvä sulatella siitä semmosia pieniä paloja, vettä toholla punahehkuun ja nakata se tuon painella paljon. Kahtokeepa työ tuota, kun saan paineltua hyvästi paikalla. Otin ne vahvikeräsimet pois sieltä ensin ja tyrkkäsin takaisin saatana. Sehän asettu siihen kertalaaksi. Täällä sama homma, niin tuota nyt ruvetaan sulattelemaan sitten uudestaan kassan päin. Huhhuh, sitä on vähän muovinkärryä nyt haasteltu. Tuohon tuommoisen kötöystyksen tein ja sitten liimasin tuo yhteen, mutta jotenkin ihmeellisesti jäänyt iso rako, että sitä olisi pitänyt väännättää vähän tuonne lähemmäs toisiaan tuota, mutta tällä puolella on tosiaan tuo rako ja tälle puolelle sitten kätöstelin tuon, nuo nyt pitää ruveta siistimään vielä nuo saumat ja sitten huomenna tosiaan niin laittaa vähän vahviketta sinne sekkaan. Siitäpä se ruppee sitten asettumaan tämä ja potkaista vaan paikalleen. Siinä se köhöttää nyt yö yli ja huomenna jatkuu. Uusi päivä, vanhat kuijet, homma jatkuu ja kolovi lämpee, työmaa oottelee. Tässä olisi nyt visiona heitellä näitä tukiraatoja tässä tapauksessa. Tuonne sulatellaan tuonne joukkoon iloissa ja katsotaan, miten se siihen rupeaa pysymään. Samaa tuolle. Tehdään vähän vahvikkeita ja sitten kävi luottokaupastani kärkkäiseltä hakemassa tuommoisen sarjan 10 eurolla kaikkea jäteet ja katsotaan, mikä niistä ei pelillä yhtä mitenkään. Tuohon sopi vähän muottoa parannettua ja ehkä semmoista siistimpää tehtyä tuosta. Tämmönen olisi tämä päivä Savo. Semmonen siitä nyt tuli. Kato, saatana, samanlainen muotokin on siinä, mikä lähtisi. Eiköhän mä panna paikalla. Ei sitä sieltä kukka kahtele kuitenkaan. Näin se meni paikalleen sitten siihen.
Ja aina joka helvetin kerta on yksi ruuvi, mikä vastustaa, ja tällä kertaa se on tuo. Sillä pyörii se mutteri tyhjä ja sitä joutuu pitämään pihillä, mutta sanotaanko näette yllättävän helposti sitä siitäkin selvitti. Tuossa on lopputulos ja vielähän se tuo halakkeema näkyy, kun minä en tältä puolella sitä sen enempää parsinut, vaan tein nuo vahvikkeet tosiaan tuonne sisäpuolelle. Niin. Siinä olisi tämän päivän tuussailut ja vähän eilistäkin. Jos tämmöinen kiinnostaa, niin pistäkehän tuonne kommenttia ja tilatkaa kanavaa ja sillä tavalla näitä perusjuttuja. Niin palataanpa ensi kerralla.